Moi. En mä taida. Angstaa. Mä levitän nyt otottavia, mä levitän tän mukaan. Se on vähän käärästi. Onko se kuuma? Mä saan mitään. Oikein hattis. Kiva on. Tämä säilytän, koska se on kielten kirja. Tämä säilytän, koska se on kielten kirja. Satutti! Se kaikki saaks opettaa. Sensori iske. Tarvisko näitä? Pitää palauttaa Kimmolle. Sen takia mä laitoinkin se tuohon. Se Kyllä sä näet, että mä ihan selvästi laittelen näitä. Onko historia? Joo, uskon. Mikä olisi pitänyt palauttaa aikaa sitten? Ai. Paha setti. Sellaisia, Ikinä tuli isoja nappuloita perkele. Nyt on nappulas. kauheet, osat tehdä No ei niinku vittu tommosen satan nappulas, kun pitää kiinni vittu nakkisormentin perkele. Mä rupean kohta kattoo sen paperilappuilla. Niin. Ei oo sun nappikäsi. Mitä vittu on nappikäsi? Snakkisormelle. Mä päin perkeseen. Paperia löytyy. Tomma haluu säilyttää tuon. Pitää vaan suurentaa ja laittaa koneelle. Sitten kohta lähdetään palauttaa näitä. Mä en oo pidä niitä. Koska ei taida tarvii. Saatan sitten paperit. Häh? Saatan sitten paperit. No mitä sä luulet, kun mä piirrän 27? Ei se nyt noin oo koulupaperit, ne on suorassa koulusta. Johan on piirretty. Niin. Pitäisikö tääkin säilyttää? Jaa. En tiedä. On se harvintaa. Miten se Menee suoraan ostoon. suoraan
Siitä miettiäs ja mikä piti palata, mitä sitä on. Kyllä, se olisi pitänyt palata aikoja sitten kanssa. Missä kysyt nyt? Se on aina jälkikäteen. Ei se sit varmaan enää tarvii. Kyllä se säilytä. Jos pitää. Jostain syystä. Se on pitänyt palata aikoja sitten. Joo, mä sain 5 puokin. Mä pääsin vähän lukemaan sitä lapiaan. Ei voi tietää noita. Olematta lukematta. Se on lukuista siis. Ei sitä ole väliin soittaa. Toi on niin Välitunti soittaa. Ei vittu. Et oo tossa tänne kyllä. Voi ihan haistakaa nyt vittu. Se on perseestä. Välituntisoitto. No niin. Se on vituttavaa. Koppalat mielestälee, kun mä tahan. No se on vituttavaa. Tekee tätä. No, niin se onkin. No hiljaa. Siinä on hieno graffiti. Hiljaa. Mikä vittu mä ees kuva? Siinä on hieno graffiti. Fuck you. Roski. Näytäpä sitä terskyn koetta. Hä? Näytä terskyn koetta. Oota, mä kaivan sitä jostain. Perkele. Mä huomaan, että mä laitan kyllä tekemättä näitä tehtäviä. Pitäisikö YH-vihko palauttaa? Ei. Monenko nostuksen ottaa? Tää löytyy, tää on 8 vihkoa. Joo, kato, mä oon tehnyt siistiä vihkotyötä. Vihkokin on tässä kunnossa. Vitut. Vähän muokkasin. Kyllä. Tästä tulee taas varmaan joku tosi hieno vlogi. Pääsee editoimaan. Vitun mahtavaa. Ei saatana. Tässä on kaikki. Tää on ihan tervehdellä. Niin. Ei vittu, pidäs turpasta. Testi 1. Niin helpomman meitä. Mitä tiedät, että tää mitäs me menettiin roudata nää? Roskikseen, jonnekin tonne. Kasaakin. Se reppu taitaa olla tyhjä. Kasaakin. Se reppu taitaa olla tyhjä. Kasaakin. Reppu taitaa olla tyhjä. Ei jätte niitä. Nuudekko. Ois vaan muualla. Sit noin pitää viedä. Sä oot oikeesti tehnyt. Siis tää on ihan perustietoa. Mä en lukenut. Ei Eikä se mä ollut tarvitse tunn... Mä en lukea. ollut... Ei mä en- tarvitsekaan olla tunneakaan. No anteeksi, että mä oon typerä. Mua ei kiinnosta terveys. Ja Siis- kuten olet varmaan huomannut. Terveys ei Mä en ymmärrä. kiinnosta. En ymmärrä. Jos terveys ei Tästä kiinnosta, niinku niin perustietoa. no ethän sä nyt tiedä, jos terveys ei kiinnosta. Vai? Mä teen paljon paskaakaan olekseni terve. Niin, ei tarvitsekaan mitään terveydestä tietää pari juttua. Mä en tiedä.
Mitä? Nää menee roskiin. Mitä mä näille teen? Palattaisiko ne aikas viimeisellä viikolla? Ei. Se on vähän. Tyynä materia mun jalasta. Perkele. Ylös joku. Tippuu sitten. Jos mä palataan nää vikalla viikolla, niin näyttelijä. Tänne. Tuonpa sopii. Ehkä mun polvi. Tosi hyvä kuvausmateriaali. On. Onko heilu? Nevo mitä. Mutta toisaalta voisi tehdä näin, että ensin käy viemässä nyt nää. Ja sit lähtee täältä. Vau, tuli tilaa. Indeed. Tää on Eeron, eikö se oo? Toi on Eeron. Toi on Eeron. Hän on kävenkirjat saanut itselleen. Matikka. Fysiikka. Eiks Eeron saanut nää kaikki? Sitten. Mistä mä repin Asan? Tavoin sen jälkeen palauttaa. Häh? Sen jälkeen vois palauttaa matikan kirjat. Näitä kaikkia. Matikan kirjat Minkä jälkeen? Seijalle. No mut kun me ollaan Asa ollut. Niin. Eikä se voinut asua Se vielä. varmaan tietää, mihin nää viedään. Niin. Jos me aloitetaan sillä, Että. että lähdetään tekemään kierrosta tonne päin, eli se menee niin, että Että.